Remu täällä ja tämä on jälleen aina niin yllätyksellinen viikon joukkue video, viikon joukkue 17 kyseessä. Ja kato, siinä näkyy bänneri, siellä on noin NS3 tähteä, jene jene. 22.4. olisi päivämäärä ja kokonaisuudessaan EA pisti kyseisellä edesmenneellä viikolla vaivaiset 53 uutta erikoiskorttiversiota. Ei edes paha, mutta siis ottaa huomioon, että mä muokkasin ne kaikki just äsken ja kello on noin paljon, niin olen sitä mieltä, että tämä video vedetään erittäin kaavamaisesti. Totta kai mä nyt editoin se, mutta siis kaavamaisesti. Erittäin kaavamaisesti. Katsotaan. Joo, kun noin Stanley Cupin playoffit on nyt sitten käynnissä, niin EA kun pistää niin kuin joka ikisestä pelistä niitä potkeja, Stanley Cup-potkeja tänne, niin on se kyllä aika hirveetä, koska niitä tulee niin paljon. Niitä tuli 7 päivässä, niitä tuli perhanan 28 kappaletta. Ja kun te jaatte sen 7, se meinaa tasan 4 per päivä. No, niitä pelejäkin oli sen 4. Niinpä niin, aivan. No, mitäs muita? No 7 merkkipaalu ne tunki vielä silleen, että yksi per päivä vielä merkkipaaluakin siellä. Ja hut liveä vielä 18 päälle. 53 siis näin vaivaisesti yhteensä. 6 Movember-päivitystä tuli tuolla viikolla. Viikon joukkueessa mä oikeasti luulin, että siellä tulisi olla niinku ihan koko täynnä se koko hoito niitä Stanley Cup-kortteja siellä viikon jengissä, mutta ei, niitä oli vaan 2. No, mikäköhän mahtui sitten siihen olla, mutta katsotaan sitä viikon joukkuetta tähän nyt sitten. Täältä löytyy semmosia ei kuin Ryan Getzlaff, Jonathan Toews, Marian Hossa, P.K. Subban, Chris Russell, Frederik Andersen, Jakob Markström, Greg Smith, Colin Wilson, Patrick Kane is back in business, Kevin Shattenkirk, no sekin, Sami Vatanen, Joel Ward, Matthew Perreault, Brendan Gallagher, Johnny Boychuk, Josh Morrissey, Joe Whitney, Ivan Barbashev ja Michael Dacole. Joo, sinänsä kun katsoo tätä niin kuin viikon joukkueen näkökulmasta, niin on tää aika hyvä. Mustapohjaisia hoodlivejä on kyllä niin kuin silleen, että löytyy kolmosketjusta 89, niin on näköjään niitä NHL pelaa, mutta hei, kyllä Euroopassakin pelataan vielä. Ruotsissa ja Suomessa nyt ainakin. Joo. No. Niin, tässä on tää Hosso, Stanley Cup, Greg Smith, Stanley Cup, nyt tietysti enempää. Ja me katsotaan ne sitten Stanley Cup-vaiheessa muutenkin, mutta joo, eli vaan 18 huut liveä tällä viikolla. Ja me aloitetaan nyt tällä kertaa siitä, että palkkajärjestyksessä katsotaan merkkipaalut ensin, niitä oli 7, sitten nämä 28 Stanley Cup-korttia, niitä oli 28, ja sitten lopuksi 18 Hood Live, niitä oli 18. Teemme näin, ja suoritamme tämän operaation mahdollisimman kaavamaisesti tuhlaamatta yhtään aikaa tässä vaiheessa. Elikkäs todellakin informatiivinen on tämän viikon jengien aina tämä niinku se ydinteema, mutta tietysti aina tämmöisessä tilanteessa niin ei ehkä ole fiksua niin kuin omalta osalta yrittää keksiä tänne mitään ihme fraaseja tänne videon sisältöön tämmöisessä, mitkä nyt alun perinkin on tarkoitettu aika kaavamaisiksi ja informatiivisiksi videoiksi. Omat mielipiteet pitäisi jättää vähän vähemmälle, että saisi sen videon mahdotettua vähän lyhyemmäksi aikaa, kun 53 erikoiskorttiversiota se yleensä meinaa semmoista 80 minuutin videota. Mutta niin. Et ei se olisi nyt kauhean optimaalia. Ei mun tarvitse selitellä nyt enempää, vaan hypätään niihin merkkipaaluihin, vaan antaa näette jäädä omaan arvoonsa. Ville Nieminen näin päätti uransa. Ja olen varma, että hänen vaikutuksensa suomalaisessa jääkiekkoilussa tullaan huomaamaan vasta vähän myöhemmin. Ja nostamaan sitten painoarvoa myöskin vähän myöhemmin. Mutta tällaisessa vaiheessa nyt sitten Ville Nieminen eläkkeelle. Ja plus 3 kaikki statsit, ei siitä se enempää.
7-6 kokonaisuus on Nieminen Hutin ulkopuolella, ja tää kun on niin huono, niin en mä nyt laskenut noita ranking-pisteitä tohon, mutta joka tapauksessa kyllähän me kaikki nyt omalla tavallamme kunnioitamme häntä, ja muutenkin näin ollen. Niklas Kronvallista tuli merkkipaalu tuossa. No, ekat kierrokset kun on käynnissä, niin joo, sekin piti sanoa, että kun ekat kierrokset nimenomaan käynnissä täällä, niin siksi niitä tulee niin paljon, että seuraavalla kierroksilla ei tule olemaan niin vähän niitä pelejä, niin tietysti ne vähenee. Nyt tää 2 viikkoa tässä, niin kyllä semmoista hurlum heitä. No, Kronvall 1800 palkkaa. Ja kokonaisplussat, +3 kaikki. Oho. Periaatteessa Movember, mutta tällä on se Toty, ja siihen Totyyn nähden tulee miinusta 2, 3, 3, 3, 4. Tänne mä nyt kaivoin nää statsit, ja ne näyttää siltä, että 94 on Huti ulkopuolella, ja paki rankingpisteitä, no mitään paki hyökkää, ja rankingpisteet 449. Daniel Sedinin merkki paalu. 1900 olisi sen palkka, jos näkyisi täällä jossain, mutta ei näy. Kokonaisplussat 54654. +4,8. Viides erikoiskorttiversio. Ja se on helppoa, kun Totyyn tulee -2. Eli yhdelle olisi vielä varaa, mutta mihin se sitten oikein tungettaisi. Niin se Kronvallilla oli 3. erikoiskorttiversio, tälle 5. Ja Niemiselle siis ensimmäinen. 96 Sedin. Ja hyökkäjä rankingpisteet 458. Ryan Getzlaff, merkkipaalu myöskin, ja Movember-päivitys tuli keskelle viikkoa. Huomasitte varmaan, että se oli tuolla viikon jengissä, mutta niin, no ei aina nyt harrastaa tämmöistä nopeata päivittelyä. Siihen niin Getzlaff, palkka 1950, jos näkyisi. Kokonaisplussat 33433 +3,2. Kolmas erikoiskorttiversio, edellinenkin oli merkkipaalu, ja siihen hänen +1. 97 Getzlaffin tämä merkkipaalu, aivan näin. Hutin ulkopuolella hyökkää ranking-pisteitä 461. Henrik Lundqvist, merkkipaalu, eipäs ole saanut vielä mitään potkea tai vastaavaa. Lundqvistille vaan merkkipaalu, ja tämä taisi tulla siitä, että nous 20. kaikkien oikein playoff-voitoissa. No voi ei, no kai se nyt on vähän aika kokenut kassarin tämän NHL-tasolla nyt tässä. 2050 olisi, jos näkyisi palkka. Ja oikeasti niin kuin päivitys, koska eihän tästä mitään totuja nyt olisi tullutkaan tai mitään. No, kokonaisplussat 44454 +4,2. Edellinenkin oli merkkipaalu, ja siihen nähden +1. Nyt on tääkin sitten 99 Huti ulkopuolella. Pullamössöä kuitenkin aika lailla. Jevgeni Malkkin, merkkipaalu, potenssi Movember. Jotkut tykkää siis aivan valtavasti. 2060 olisi palkka, jos näkyis. Kokonaisplussat 44455 +4,4, ja edellinenkin erikoiskorttiversio oli myös merkkipaalu taas. Ja siihen nähden +1. Tästä Malkkinista nyt on kyllä sanottavaa niin kuin tähän väliin, että joo, 100 playoff-peliä täyteen. No voi voi. Mutta kun tässä on nyt semmoinen juttu, että kun Malkin ei nyt saa näytä saavan mitään aikaiseksi siellä oikein niin kuin niissä peleissä, niin pakkohan niitä nyt oli huvikseen huitoa yksi erikoiskorttiversio vielä Malkinista, ettei vaan mitkään niin kuin default supertähdet ja alle 96 kokonaisuuteen, ei missään nimessä oikein hädissään, että tunki sen tonne. Malkin on 98 Huti ulkopuolella, ja hyökkää rankingpisteen 474. Elikkä semmonen olennainen unelmajoukkueen raja, mutta katsotaan nyt tässä. Ei tää nyt sentään, kun niitä muitakin päivityksiä nyt yllättävän paljon tullut tässä. Hullua eihän tää on, mutta tuskin kyllä mitään erikoisversiota enää saata. Ei pitäisi saada mitään sinne MM-kisoihin, kun näyttää oikeesti siltä, että se haluu enemmän sinne Skoda Cupiin kuin mihinkään toiselle kierrokselle. Kyllä niin varjo. Huhhuh, Malkin. Häpeä, häpeä. Gary Price viimeisin näistä merkkipaaluista 7. Jos näkyisi, niin palkkaisi 2120. No, mutta nää nyt näitä maalivahtipullamössöä alusta loppuu. Kokonaisplussat 56665 +5,6. Kuudes erikoiskorttiversio järjestyksessään. Ja Totyyn tulee miinusta 34433. Tässä on kyllä nämä Toty Pricein statit, koska siis en mä nyt oikein siis maalivahti siis muokkaa alaspäin. Ei se toimi niin, ei mitenkään. Unohtakaa, se olisi kuitenkin 99 Huti ulkopuolella. Kuitenkin.
Joten se siitä ja näytetään näiden merkkipaalujen kokonaistatsit sitten tähän ruutuun. Malkkinista kuitenkin vielä sanottakoon, että niin, sehän on kyllä siis... Niillähän on pelien syönä ja se voi vaikka takoa siellä 5 maalia, siis niin... Niinpä niin joo, mutta kyllä se näyttää siltä, että ei se tee semmoista, mutta... Täällä tähän mennessä kiikariteholla. Mike Hoffman sai vihdoinkin edes jonkun erikoiskorttiversion, kun aloitetaan 28 Stanley Cup-kortin perhana vieminen täällä 1-3-4-0 ja +2 kaikki. 7-9 Mike Hoffmanin Stanley Cup-kortti uuti ulkopuolella ei oikein vakuuta missään suhteessa, ei mitään laskettavissa mitään pisteitäkään, mutta valitettavasti se on se valitettavasti tilanne siis. Ensi vuonna paljon parempi, mutta nyt on tää nyt vaan näin. Patrick Maroni tälleen yllättävää Stanley Cup-potki. Kun me aloitetaan tätä huonosta päästä, niin kyllä sitä on jotain semmosia, mitä niin vaan ei voi välttää, että tulee myös semmosia vähän huonompiakin silleen hutin tasolla, mutta Maroonin palkka olisi 1-5-1-0, jos näkyis, ja +2 kaikki. 8-3 Maroon hutin ulkopuolella jollain hullulla 8-4 nopeudella, joo, se meinaa sitä, että tähän ei kannata jäädä kiinnittämään sen enempää huomiota. Dale Weiss, no, Montrealhan kaivaa näitä ratkaisijoita vaikka mistä. Täältä näkyy, että palkka on 1-5-4-0. Ja +2 kaikki jälleen kerran. EA nyt on vähän laiska, mutta ei se mua haittaa nopeuttaa vaan. Eli +2 siis jälleen kaikki. 8-4. Hitaasti me parannetaan tässä, mutta tässä on siis Dale Weiss. Statseineen päivineen, mutta ei nyt oikein vieläkään olla laskemassa mitään pisteitä täällä myöskään. Deharnay myöskin jälleen. Kato, toinen ajan putkeen Montrealista. Täällä on 1-5-5-0. Ja kokonaisplussat 2-3-3-2-2, eli +2,4, kato jotain hajontaa, mutta tästä oli yksi erikoiskorttiversio aiemmin, sehän varmaan se syy on. Toinen erikoiskorttiversio edelliseen Hood Liveen nähden +1, johon nyt piti näyttää näistä, että tossa noin, aivan näin. Ja pikkumies, aivan näin myöskin. 8-7 Deharnay, jotenka kokonaisuus siis täsmää. Hullu 2,5 fyysisyys, mutta nyt on nopeus 90 ja hullut offensiiviset statsit, niin totta kai tää pääsee jo hullusti niin kuin ranking pisteillekin tukemalla 445 pojoa. Derek Brassard valittiin tosta yhdestä pelistä tähdistöön sen takia, koska Kevin Hayes ei ole hutissa ja Henrik Lundqvistista tuli edellisenä päivänä merkkipaalu tai vastaavaa. Joten pistetään sinne Brassari, ei se mitään, aini jo, ja myös Kirorinista ja McDonaghista oli esim. Jo tullut se. Niin mikä siinä? Tekihän se yhden maali. Okei, hölinät riittää. 1-6-1-0 palkka. Ja plussat 2-2-2-1-2 +1,8. Oho, ei ollut +2, vaikka oli eka erikoiskorttiversio. Mitäs kummaa? No varmaan ne halus vaan hajontaa statseihin vähän enemmän. 8-7 kokonaisuutin ulkopuolella brassailija Brassard. Olipas paska juttu, mutta tuota noin niin pisteet, ranking pisteet 441, eli vaikka sama nopeus kuin Deharnaylla, niin ei kyllä oikein pärjää offensiivisilla statsialueilla, vaikka sama kokonaisuus oikeasti vielä uutin ulkopuolellakin, vaikka on parempi fyysisyyskin, että siltä pohjalta kumma juttu. Andrew Cogliano on nyt semmonen nopeushirmu, josta tuli ensimmäinen erikoiskorttiversio, mitä mä oon ikinä nähnyt näissä NR:issä siis oikeesti. Jos on tullut edellinen, se on tullut NR12, mutta nyt tulee +2 kaikki ja palkka olisi se 1610, jos se näkyy se. Elikkä siis +2, elikkä se menee hutissa niinku hutin ulkopuolella aika hullua nopeutta sitten Coglianolle. 88 Cogliano hutin ulkopuolella, 95 nopeus, aivan näin, ok. Ranking pisteet 448. On se kyllä aika kova, mutta kun se on se hinta, kun ei sitä vaan löytynyt paketeista oikein, niin se on törkeen kaalis, niin ei. Ei oikein kannata jäädä hunttaasta tai vastaava. Okei, selvä. Dan Girardista myöskin Stanley Cup-kortti 1650 palkka, eli yhteistä, että 435, joten total overall on silloin 87 tasan. Ja kokonais boostit +3. Aha, siksi mä en nähnyt sitä, kun se oli tasan +3. Katos, +3.
Okei, ja edelliseen hutliveen nähden 21, 21 plussaa. 90 hutin ulkopuolella peruspuolustuva pakki Girardihan boostautuu siis ihan huolella täällä. Ja uskomatonta, mutta sai pakin yhonkei hyökkäjä. Hyökkäjän ranking-pisteitä 431, eli Hilkula pääs mukaan. Hullulla 78 harhauttamisella. Kumma juttu, tullaan tässä vaiheessa Movember-päivitykseen palkalla 1670 TJ Brodista, pitkästä aikaa erikoiskorttiversio. Siitähän tuli se Movember jostakin sen takia, kun sillä oli se hullu alkukausi. No kyllä se nyt tasasena jatkui siitä aika lailla, mutta ei ole tullut erikoiskorttiversio, mutta nyt tuli. Ja kokonaus plus 36543 plus 4,2, eli veto plus 6. Ja edelliseen huut liveen nähden 12211 plussaa. 88 Brody hutin ulkopuolella, 90 nopeus taas, mutta tää nyt on sitten pakki. Ja pakki ranking, hyökkäi ranking pisteitä pakille 447, eli no siis yksi vajaa Koglianosta, siis ne on niin, vaikka sama kokonaisuus hutin ulkopuolella, ja tää on pakki. Niinpä niin. Mut sillä on niin paljon paremmat toi laukuminen ja kiekon käsittely. Ne on ihan hulluja jollekin pakille oikeesti. Kälkirillä on kyllä kummallisen laadukas se pakisto, herranen aika sentään. Siis silleen offensiivisessa mielessä ajatelle. Okei, niillä on liikaa offensiivisia pakkeja. Tyler Johnson kuuluu myös tähän samaan kategoriaan. Siis miten voi olla mahdollista, että nyt tulee toinen erikoiskorttiversio järjestyksessä. Koko runkosarjan aikana tuli yksi. Ainoa? Hut live? Häh? Niin. Okei, 1670 jaa. Kokonaisuus plus 33443 plus 3,4. Edelliseen huut liveen nähden 22121 plussaa. Ja no, on tää aika hirveetä nyt sitten. Mutta kyllä se Tampa näyttää niin crazyltä tuolla muutenkin Stanley Cup-kortin taustalla, kyllä. 90 Johnsoni hutin ulkopuolella. Ja rankin pisteitä 449, siis 91 nopeus esim. Parastatsi 93 harhauttaminen. Greg Smith hän on viikon jengissä, mutta ei ole hut live, vaan on Stanley Cup -kortti. Käydään se nyt. 1680 plussat 23221, eli plus 2,0 kuitenkin, plus 2, joo. Aivan näin, jatketaan. 89 kokonaisuus tää Smith hutin ulkopuolella. Ja kyllä se myös sai vähän ränkin pisteitäkin 443. Tällä kertaa aika tämmöiselle peruspullamössö äijälle, mutta no, pitäähän nää mainita. Jason Pummin vielä edellinen erikoiskorttiversio vielä harjoituskaudella, eli aika käsittämätöntä. No, kaikki statsit plus 3. Oho, kummallista. 1740 palkka löytyy tuolta, ja edelliseen hut liveen nähden plussaan 2. 1111. Pompataan hutin ulkopuolella siis jo 92 kokonaisuuteen. Pominville aika hullut offensiiviset statsit, vaikka se palkka ei ollut kuin se 1740, niin kyllähän tällä pisteitä irtoaa 455. No on se aika kova, ottaa huomioon vasta kolmas erikoiskorttiversio jollekin Pominville, mutta se on ihan kova. Kyllä näkyy noista statsista, on se hyvä. McDonough, Ryan McDonoughista tuli myös tämmönen, älkää antako Tampan nyt hämätä, 1740 palkka. Ja vasta toinen erikoiskorttiversio, eka oli toty, hehehe. Ja kaikki statsit plus 2, koska EA ja on vähän laskistunut, mutta totyyn tulee miinusta 33344. 93 McDonoughin Stanley Cup huutin ulkopuolella. Ja pisteitä, ranking pisteitä. Hyökkäin ranking pisteitä pakille 441. Eddie Lack tähän mennessä ainoa Vancouverin voitto. Tämän vuoden playoffeissa napsahti sitten Lackille se kortti. 1760 palkka. Ja kokonaisplussat 44554 plus 4,4. Kolmas erikoiskorttiversio Läkille ja edelliseen potkiin nähden plus 1. No tääkin oli käytännössä se Stanley Cup-potki, mutta joo, plus 1 siis. 91 hutin ulkopuolella tämä Läk. Tässä näin. Petr Mrazek on jälleen täällä näin. Vähän kyllä imutti siinä toisessa pelissä kylläkin, mutta se nyt on vähän semmoinen epätasainen. Okei, 1760 olisi palkka, jos näkyisi, eli sama kuin Läkillä, mutta kokonaisuus yhden parempi. Jaa. Mutta sitten plussat on vähän enemmän, eli 78689 plus 7,6. Jo
5. erikoiskorttiversio jostain Mrazekista ja plus 1 edelliseen potkiin nähden. Mrazekkikin myös 91 hutin ulkopuolella, no sama palkka myöskin Läkin kanssa, niin lähes poikkeuksetta sama kokonaisuus myöskin hutin ulkopuolella. Mutta siis jotenkin käsittämättömästi Mrazekki vaan tulee sieltä, jollain 91 huitoa sitten 91, joo, 91. Jesse Hudlerin palkka olisi 1790, jos se näkyisi, mutta siis taas jälleen kerran yksi totypäivitys. Totyn alennus. 55544 plus 4,6 suhteessa alkuperäiseen, mutta siihen totyyn tulee miinus 2 kaikki. Eli sinällänsä yksinkertais, mutta miinus 2 siis suhteessa. Eli yksi versio mahtuisi vielä Hudlerista, mikäköhän mahtaa tulla. 93 on Hudlerin Stanley Cup hutin ulkopuolella. Ja hyökkää ränkinpisteenä 461, eli miinus 10 siihen totyyn, kun miinus 2 tulee niinku statseihin miinusta totyy nähden. Sitten menee silleen yleensä 5 per, yleensä niinku Total Overallissakin menee, mutta vähän eri periaatteilla. Zach Parisestä tuli myöskin Stanley Cup, myöskin täältä näin Minnesotan toisen voiton kunniaksi 1820, eli Total Overall 90 tasan. Ja kokonaisplussat 23232 plus 2,4, eli vasta toinen erikoiskorttiversio myös Pariseista edelliseen Hood Liveen nähden plus 1. Pariseen pisteitä 459 rankingeissa, ja tuossa näkyy toi kokonaisuus otin ulkopuolella on se 94 hulluilla offensiivisilla statsiarvoilla, aivan näin. Niklas Backstrom on siirtynyt vasempaan laitaan ja Anaheimin, mutta älkää antako se nyt haitata. Washington 1830, eli total overall 90,2. Joo. Backstromin todella niin boostit 33444 plus 3,6. 4. erikoiskorttiversio. Totyyn tulee miinusta 24321. Eli onks tää on Backstromista viimeisen korttiversio, koska puolustukseen enää miinus 1 EA. Te kusitte sen. Uusilla konsoleilla sen puolustus on vaan 89. Mikä? Jahas, että näin. 95 Backströmin Stanley Cup-hutin ulkopuolella. Tommosilla hulluilla tässä statsiarvoilla. Ja hyökkääränkin pisteen 460. Brent Seabrook ratkaisi Nashvillestä voiton Chicagolle kolmannessa jatkoerässä ajassa 101.00, eikö se näin ollut? Ja sieltä löytyy sitten taas EA:n valitsema potki, myöskin 1830 palkalla. Seabrookin kokonaisplussat 45544 plus 4,4. Tää on 4. erikoiskorttiversio Seabrookille edelliseen Hood Liveen nähden 12111, eli vetoon se plus 2 sieltä, no olipas yllättävää. Jälleen huomataan puolustavien pakkien boostailua Brent Seabrookin suhteessa, joka on 96 hutin ulkopuolella. No jotain hyökkääränkin pistettä pakille 443, että no on se nyt aika silleen, joka siis nopeus on se kyllä. Mutta sinänsä taas kokonaisuus on niin hullu, että harvinaisuuttahan riittää. Tosin tänään oli megapäkki, no ei se nyt ehkä niin paha, mutta ei sitä missään ole kuitenkaan. Kukaan jaksa tätä enää pelaa. Hinnat romahtaa vieläkin niin kuin jatkuvalla syötöllä ihan kauheasti, aivan. Vladimir Tarasenkosta olisi ihan hyvin voinut tulla toistamiseenkin jo se potki, Stanley Cup-potki. Siis sen molempien sen luisien voittojen kunniaksi on valittu niin kuin koko yön tähdistöön. 3 tähden joukkoja, 20 pärjätä plus sitten 2 maalia. No, EA sitten pisti jonkun päkkäsin siitä toisesta, mihin tullaan kohta, mutta Tarasenko nyt tähän paikkaan siis suluissa Movember, koska se olisi, jos se ei olisi totyö. 1870 palkka. Ja totyynhän siis tulee se miinus 2, mikä oli sama kuin Hudlerilla miinusta siis. Kokonaisplussat tällä Tarasenkon suhteessa normikortti 46565 plus 5,2, ja tämä on järjestyksessään 5. erikoiskorttiversio Tarasenkosta. Tarasenkon Stanley Cup 94 myöskin hutin ulkopuolella, joidenkin tiettyjen muidenkin kanssa. Ja hyökkääränkin pistetään 461 kappaletta, eli myöskin se miinus 10 suhteessa totyyn, koska miinus 2 total overall. Braden Holtby käsittämättömästi tällekin vasta 3. erikoiskorttiversio, tosin 2 Hood Liveä tullut, mutta niin toinen niistä oli tullut harjoituskaudella jo.
Ja silti tää on pelannut siis aivan käsittämättömän kauden Washingtonissa. Ainakin statsien valossa. 1870 palkka, eli sama kuin joo Tarasenko edelleen, mutta tämä on maalivahti, eli tämä on pullamössöä, ihan sama mitä nyt täällä olisikaan. Mutta kokonaisplussat 54545 plus 4,6. Ja edelliseen Hudliveen nähden plussaa 21122. 94 Holtby Hutin ulkopuolella. Ja niin, pulla mössö. Ja tämähän on sitten pakko tietysti ottaa täältä. Eli Pavel Buresta tuli legendapäivitys. He he he. Uusilla konsolilla Stanley Cup-kortti erittäin vaikeasti saatavilla, maksaa ihan törkeen paljon, mutta täällä sen sai saman tien ja hinnat sen kun laskee. Puree joku 94, mutta no, vaikka sit tulisi, niin se ei kyllä kauheasti vaikuta, koska silloin oli niin paljon semmosia raja-arvoista, että se kohta näette Hutin ulkopuolella tämän tilanteen kamaluuden. Mutta tuota noin, niin jos Burella olisi joku legitti palkka, niin se olisi 1880. Kokonaisplussat 23222 plus 2,2 toinen erikoiskorttiversio edelliseen All-Star Game-korttiin, mikä oli siis Floridaa merkitty, niin siihen plus 1. Ja tämän joukkue oli Vancouver nyt sitten, koska tää tuli jostain... Mikä se oli? 9? Mitä se on sitten tulokaskauden playoffeista Winnipegia vastaan? Joo, miksi ihmeessä? Miksi nyt pistää sitä Calgaryn maaliin, mistä niinku Bure oikeesti niinku muistetaan siellä Vancouverissa kaikista parhaiten se Calgaryn jatkoaikamaali? Okei. No, mennään vaan eteenpäin sitten. Kas niin, eli tässä ne nyt sitten näkyy. 98 on, kattokaa nyt aika paljon silleen, niin ei ne vaikuta enää mulla, kun on se Samuels muutenkin vaan, niin jos muistetaan, niin... Se edellinen Buren päivitys, niin sai ranking-pisteitä 474, niin tää saa 475. Yhden lisää, okei, desimaaleissa plus 1,6. Sen takia, koska se ottaa niin paljon vastaan sillä Samuelsilla. No, 92 kuitenkin nousi Hutin ulkopuolella. Nyt vihdoin ekalla erikoiskorttiversioyrityksellä ei noussut mihinkään. 92 siinä, niin sittenpä. David Backesistä siis tuli se mainitsemaan, niin Stanley Cup-kortti tämän palkka, jos näkyy, se olisi 1920. Kokonaisplussat 45444 plus 4,2 viides erikoiskorttiversio Päkkäsille järjestyksessään, ja tästähän tuli se defensive toty, niin siihen nähden tietysti taas hullusti miinusta, ja tällä kertaa miinusta 33344. 96 Päkkäsi uti ulkopuolella, ja ranking-pisteitä 453. Marion Hossaa varten pompataan siis suoraan Totviin viikon jengiin, täältä se löytyy tätä ykkösketjusta, mutta se tuli tässä viikolla jo aikaisemmin Stanley Cup-potkin muodossa. Tämän palkka on 1920. Ja kokonaisplussat 34443 plus 3,6. Vasta kolmas erikoiskorttiversio myös Ossan, mutta pudotuspeleissähän vanha äijä nousee aivan. Ja edellisen erikoiskorttiversion, joka siis oli Hutliveni, siihen plus 1. 97 Hossa nyt sitten peräti Hutin ulkopuolella, paranee vaan näyttävästi aivan näin, ja hyökkää ränkin pisteitäkin 461 tommosilla löydettävillä statseillä. 94 on siellä muutama parhaimpina. Ryan Kesleristä tuli nyt sitten jotenkin myöskin Stanley Cup-kortti, kun ne pudotti Winnipegin tylysti ja kylmästi, mutta ne on vaan näköjään liian hyviä sitten, mutta tai sitten Winnipeg oli niin huono. Movember kyllä vain tästä Kessleristä myöskin löytyisi. 1960 siis se palkka aivan näin. Eli siis tämä nyt on aivan käsittämätöntä. Mulla on se 92 Hutlive, mutta siitä ei kyllä ole mihinkään tähän verrattuna. Tämän plussat on 45555 plus 4,8. Neljäs erikoiskorttiversio järjestyksessä edelliseen merkkipalluun nähden plus 1. 97 on myös Kessler, totta kai puolustustietoisuus boostautuu aika helposti, laukaisujen tarkkuudet ja kädet nyt ei ole mitään ihanimmasta päästä, mutta kyllähän se nyt tuolla nopeudella riittää vaikka, siis ihan vaikka mihin, ja tuolla pituudellakin on se kyllä monsteri, tämä Kessleri kyllä kiinnostaisi ihan aikas paljonkin, kun ranking-pisteitäkin tulee 467, se olisi 2 Lemieux 469, se olisi sitä 2. Pitäisikö vaan heittää tästä tunnelmajenkin sinne siis? Se olisi niin paljon nopeampi.
John Tavares ratkaisi yhden noista Washington Islanders-sarjan otteluista Islandersille jatkoajalla. Suluissa Movember, koska olisi, jos ei olisi totyö. Tämän palkka, jos näkyy, se olisi 2-0-1-0, eli nyt mennään siihen luokkaan, että total overall olisi 9-3. Aivan näin, joo. 9-3 total overall. Eli joo, aika kova pikkuhiljaa. Kokonaisplusat 5-5-4-4-4 plus 4,45 erikoiskorttiversiojärjestyksessä ja siihen totyyn. Lähden tulee täsmälleen miinus 2, eli ei myöskään mitään monimutkaisempaa. Kaivelin sitten totyyn huonontamisella sitten tämän Tavaresin statsitkin täältä 98 huti ulkopuolella vaivaisesti. No, ranking pisteitä 467, eli jos muistatte, tulee total overall totyyn miinus 2, mutta se ottaa vastaan näköjään sen verran, että tulee vaan 7 pykälää lisää, kun mennään siihen totyversioon näin esimerkkinä. Aika mielenkiintoista. Corey Perrystä myöskin Stanley Cup. Movember myöskin aika lailla, joo, mutta sen nopeuden tuntien nyt näin heti etukäteen sanottakoon sama palkka kuin Tavaresilla 2010 total overall 93. Ja plussat 5-4-4-4-4 eli plus 4,2, eli ei tarvinnut vetoon sitä plus vitosta, vaan nelosen vaan niinku Tavares, eli normikortti pikkasen parempi, aivan näin. Ja neljäs erikoiskortti versio järjestyksessään, ja edellinen oli Perrystä merkkipaalu, siihen nähden plus 1. Perri on myös 98 hutin ulkopuolella ja hyökkäjäränkin pisteitä 462, mutta nopeus ollen 88, niin olisikohan se nyt aika parhaimmistoa sitten loppujen lopuksi. Mut kun on se yhä aika heikko, se nopeus, se on yhä. No, en mä nyt jaksa arvioida tolleen, mutta kukaan teistä tuskin tulee tätä ostamaan tai mitään muuta vastaavaa, niin siinä on se vähän turhaa spekulointia. Mähän nyt sen valinnan teen, että mä nyt katon tämän Crosbyn, mutta siis Pittsburgh tähän mennessä ainoa voitto Rangersiin vastaan, niin on tullut aika vahvasti Sidney Crosbyn avustuksella. Siitä tulee taas 98-versio, jonka kaikki statsit on samoja. Winter Classicin Hood Liven ja sitä edellisen tulee merkkipaalun kanssa. Tehän tää on ihan käsittämätön. Mikäs helveti tää palkka on? Tää kyllä jotain persettä, mutta jos katsoo noita statseja, sen mukaan se pitäisi olla yhä se 2060. Ja mikä ihme tää palkka, mä en ymmärrä tätä, tässä on jotain hämärää. Mutta ok, Crosby kokonaisplussat, siis 3-3-2, 3-3 plus 2,8 järjestyksessä, 6 erikoiskorttiversio, totyy nähden miinusta 3-4-2-3-3. Joo, nyt me oltiin nähty tää niinku miljoona kertaa aiemminkin jo. Ja Crosbyn vanha statsit on kaivettu jälleen tänne paikalle, näkyy siitä eräänkin pisteetähän siis oli se 471, mitä nyt on kuulutettu kaikissa maailman unelmajoukkueessa tuossa huhtiin, ei kun marras-joulukuussa ja ehkä sen jälkeenkin. No, toivottavasti näette enää enää. 98 Crosbya tulee vielä ainakin 3 kappaletta vähintään, eri versioita. Potki tulee vielä ja sitten tulee Movember tulee, joka ei boostaudu, ja sitten tulee Hockey Fight Scanseri tulee siitä, ja sentään tuli näistä Stanley Cupeista siis jotain mahtavaakin. Oikeesti me ollaan nyt käyty näitä 28 kappaletta, ja tässä on niistä viimeinen, Pavel Datsyk. Pavel Datsykista jatkuu niitä erikoiskorttiversioita, tulee mennä palkkaan joku 2120. On se kova, on se kyllä niin. Datsyk. Kokonaisplussat 5-7-6-6-5 plus 5,8 järjestyksessä Datsukista 5 erikoiskorttiversio, niitä voisi periaatteessa tulla vaikka kuin paljon vielä lisää, kun se kokonaisuus on joku 9-4 ja nyt merkitty hutissa siis, ja tästä ei ole mitään totuja tai vastaavia. Okei, edelliseen potkiin nähden plussaa 1-1-1-2-1. Joo, mennään vaan kattelemaan hulluja statseja huti ulkopuolelle tähän loppuun ja sitten pistetään ne hullut bannerit esiin. Datsyk siis tähän paikkaan. 99, no luonnollisesti hutin ulkopuolelle. Kyllä puolustusjärjestys vähän boostaa, mutta no, taikuriahan nyt tuskin mitään kukaan aliarvioimaan. Ranking pisteellä 475. Eli sama kuin Burrella, joka on enemmän kuin Malkinilla.
Näin esimerkkinä, okei. Siinä siis kaikkineen päivineen nämä äijät, näin ollen, Stanley Cupeista. Tänne mä en edes mahuttanut kaikkea, mä en pystynyt mahuttamaan niitä yhteen jengiä tai mitään vastaavaa, niin tää nyt on näitä jotain muuta, Venäjä on kaikki niin hulluja laatuja sun muuta. Mutta kun en mä nyt vaan pysty käymään niitä nyt sen yksityiskohtaisemmin, että kyllähän tosta noin nopeusjutut huomaa nyt saman tien, että mitäs täällä nyt oikeesti kannattaa ja mikä nyt ei oikein kannata, että Perri, Girardi pohjalla, onhan ne kuitenkin 88, nehän on siis nopeita, mutta Hutin tason mennessä nyt sitten tähän, niin ei ne oo enää edes vertailukelpoisia. Sitten pistetään varmaan ne kaikkien Stanley Cup-korttien statsit näkyviin, ne on varmaan jotain ihan hirmusia joka tapauksessa. Saada tosta sitten mitään selvää, vaikka on 720p hullu kone koko näytöllä. Tuskin. Mutta noihan löytyy deskistä kaikki. Noi, joka ikinen noista tiedoista löytyy deskistä halojaa. Siirrytään siis vasta tässä vaiheessa katsomaan ne 18 HUT-liveä, mitä tänne jäi. Smittiahossa on siis jo käyty. Ja niin, aloitetaan varmaan täältä näin sitten niin. Morrissey oli ainoa alle tonnin palkkanen tässä, ja nyt kyllä, no, niistä nää vedetään tosi nopeasti, eli 908 Morrissey plussat 34545 plus 4,2 kolmas erikoiskorttiversio edelliseen potkiin, mikä tuli junnukisojen aikaa siihen näiden miinusta 7899, siis oikeasti siis ne miinukset siis. Ne on niin käsittämättömiä, että nyt minä virallisesti menen lakkoon ja kieltäydyn muokkaamasta tätä Morrisseyta, koska se palkkaa alle tonnin siis. Okei, tätä nyt ei tule kauheasti tapahtunut, mutta kun se on siis joka tapauksessa aivan paska, aivan turhaa. Siirrytään eteenpäin. Seuraava on Michael Dalkolle. Perhana en käynyt siellä lausuntajutuissa, mutta tonni 100 palkka, merkitty 70 kokonaisuus, plussat tasan 2. No aivu kiva, Hutin ulkopuolella yllätys. 70 eli jotenkin Dalkolle täsmäsi, mutta silti ketään ei kiinnosta. Ivan Barbashev, toinen erikoiskorttiversio, koska eka tuli silloin junnukisoissa. Ja siihen nähden kivasti miinusta 33334. Ja tämän plussat suhteessa normikortti on plus 2 kaikki. Ja tämän palkka on pikkas parempi 1130. Niin on siellä AHL-skin pudotuspelit ja pistetä pikkuhiljaa käynnissä. Joe Whitney näyttää heti iskeneen jälleen kerran toisen erikoiskorttiversion muodossa 1310 palkka. Kokonaisplussat 44344 plus 3,8. Ja edelliseen HUT-liveen nähden plus 2 kaikki. No tää on kyllä varmaa ja muokattu. Eli Whitney täsmää myöskin, se on 7.7 siis. Se on 87 nopeus, se on muutenkin ihan semmonen joku kääpiö. Siirrytään no tässä vaiheessa NHL-pelaajiin. Niitä on tässä kyseisessä viikon joukkoessa se 15. Ei kun 14 jo, 14. 14 aivan näin. No on sekin enemmän kuin vähän aikaa. Perö, Winnipeg viimeinen kortti varmaan todennäköisesti tältä koko kaudelta, ainakaan peliesitysten perusteella. Ja tänne Peroon plussat on tasan plus 3 kaikki. Hehe. 1610 on tasan plus 3. No, ei huono. Mutta edelliseen HUT-livenä ei. Vanhoilla konsoleillahan se oli mustapohjainen, mutta uusilla siis puhutaan ottelun tähtipelaajakortista, niin siihen nähden plussaa 21122. 88 siis aloitetaan Perro, mikä se on HUTin ulkopuolella se 88, ja mä katson ne ränkin pisteet, ja ne on 442. Sama kuin pikamyyntiarvoisilla jollain 85 hyökkäillä mahdollisesti. Vatasellakin tuli pitkä tauko näistä erikoiskorttiversioista, mutta hyvähän sitä on säästellä sitten pudotuspeleihin aika lailla, kun palkka on nyt 1620 hullulla 89 luistelulla. Ja Vatasen boostit on 45463 plus 4,4 takaus plus 6, mutta puolustus vaan plus 3. Okei, kolmas erikoiskorttiversio edelliseen HUT-liveen nähden plus saa 22221. Siinä nyt näkyy ne sitten ne hullut offensiiviset statsit. Aika lailla 91 harhauttaminen, 92 kiihtyvyys, ketteryys. No, 86 se on kuitenkin vaan, koska sillä on niin heikko se puolustus boostattuna siis. Ja ranking pisteitä hyökkäjä ranking pisteessä pakilleen 446, eli on se nyt aika kova ottaa huomioon, että on suomalainen. Jos te haluatte rakentaa kuin Suomen maajoukkoinen, Vatanen on ihan varmasti siellä ykköspakki parissa piste. Ja kakkosmaalivahdin tontilla siis
Markström. Ja jos nyt sitten joku Läkki ja Miller sitten siellä ylhäällä ja sitten AHL:ssa Markström vaan kuittaa jo toisen Liven utikasta, niin onhan se nyt aika kova sinällänsä. No. 1650 näkyy siellä olevan palkka, kokonaisplussat on 44333 plus 3,4 toinen erikoiskortin versio edelliseen Hutliveen nähden, joka oli myös AHL utikasta, vaikka normikortti onkin Vancouverista, niin siihen nähden plus 2 kaikki. Huikeaa pullamössä jälleen luvassa, 88 huti ulkopuolella, no on se pituus kuitenkin 198, muistetaan, että sama kokonaisuus huti ulkopuolella sama palkka kuin jollain normipisopilla. Kuitenkin, mitä jos ei? Bishop on pitempi. Joel Warissa tulee ensimmäinen erikoiskorttiversio vasta tässä vaiheessa. Se on merkitty 87-2. Ja se on myöskin yksi näistä pelin parhaimmista pelaajista, joiden normikortti ei ole harvinainen. Eli 85, mutta unrare kulta. Aika käsittämätöntä. 91 taklaaminen aika perus siinä vaiheessa. Palkka on nyt 1650, eli total overall 87. Laskekaa vaikka itse. No. Mitäs tässä sitten enempää on se, että statsit on plus 2 kaikki jälleen kerran, ei sitä enempää. 88 vuori, niin pistää se pikkasen paremmaksi, mutta silti se nopeus on joku 86, joten aika kauheeta. 82 harauttaminen on se kyllä jyrä. Joo, en mä saanut tälleen edes ranking pisteitä, tää oli niin heikko. Johnny Boychakilla on aika hyvä vuosi ollut siellä Islandersista ja jälleen tulee Utlive. Se on kolmas järjestyksessä. Nyt palkka nousee puolustavalle pakille jo 1-7-2-0, mikä on siis enemmän kuin normipakella millään, eli Weber ja Doughty mukaan lukien. Hehe. Kokonaisplussat 5-6-5-4-5 plus 5,0 eli plus 5. Ja siis kolmas erikoiskorttiversio edelliseen Utliveen nähden 2-1-1-2-2 plussaa. Puolustava pakki pistää sitten se 9-3, mitä odotettiin, jos se kerta piti ollakin se parempi palkkainen kuin joku Shea Weberi siellä. Joo, 94 takla, no on se kyllä jyrää. Mutta silti sai niinku ranking-pisteitä 433. Vaikka nopeus vakasi, on se kova. Colin Wilson palaa aika kummallisesta, kun tässä on nämä molemmat Hazardit, Pero ja Wilson taas nähtävillä, jotka siis vanhoilla konsoleilla. On hutlivejä, mustapohjaisia hutlivejä, mut uusilla potkeja, ja nehän tuli samana päivänä. Siitähän se virhe sitten tuli kai, mutta ne on nyt sitten molemmat täällä näin. Ja näyttää niinku siltä, mitä pitääkin. Tän parkka on 1-7-3-0 tän Wilsonin tässä, ja tän kokonaisplussat on 3-4-4-4-3 plus 3,6. Tää on siis toinen erikoiskorttiversio sen potkin jälkeen, ja siihen nähden plus 2. 9-1 bombataan sitten taasen Wilsonin kanssa. Ja sen pisteet on 4-4-5. Brandon Gallagher, työmyyrä, joka löytyy viikon jengin kolmosketjusta palkalle 1-7-9-0, eli samalla kuin normi Jevgeni Malkin. Okei, kokonaisplussat 4-4-5-6-5 plus 4,8 kolmas erikoiskorttiversio, ne on kaikki ollut liveä. Edelliseen semmoiseen nähden plussaa 1-1-1-2-2. 175-senttinen äijä pistää taklaamiseksi 94, no se melkein niinku voittaa kuin Kälähänenkin jo, Toty Kälähänen, mutta ei nyt ihan. Kälägerin pisteetkin peräti 4-4-5, eli sama kuin edellisellä Wilsonilla, vaikka tää nyt onkin jo 92 hutin ulkopuolella. Russell vaan työntää näitä erikoiskorttiversioita, niinku sylkee itsestään niitä tähän peliin, siis koko ajan. Nyt se on jo 90 kokonaisuus hutissa. Ja palkka tukaa 1800. 90-luvusta, sitten herran jumala, joku 93 puolustus, no se kyllä boostaa. Joo, mikäs tän kokonaisplussat on? 6, 7, 7, 10, 9 ja plus 7,8, okei, kiva. Ja vaivaisessa järjestyksessään 6. erikoiskorttiversio. Ja edelliseen merkkipaluun nähden plus 1, siis tämä on oikeesti siis pikkuhiljaa siis ihan crazy äijä oikeesti, maksaa joku 20 tonnia. Alle, siis ei, herran jumala sentään. Joo, elikäs 94 hutin ulkopuolella semmonen 20 tonnin arvoinen pelaaja, jonka nopeus on 93, parastatsi 94, puolustustietoisuus, mailapuolustus, harhauttaminen, siis miten OP tää on, vaikka se onkin vähän siima, mutta ranking pisteitä hyökkääjä pakille. Hyökkäys ranking-pisteitä pakille 456. Se on ihan käsittämätöntä.
hintaan huomioon ottaen. Kevin Shattenkirk, niin kuin Kane, niin palasi myöskin loukkaantumisistaan ja on nähtävästi sitten tälle jälleen taas mystisesti huippukunnossa. Palkka 1830, eli total overall 90,2. Ja kokonaisplussat 35543 plus 4,0 eli plus 4, kolmas erikoiskorttiversio vastajärjestyksessään. Edellinen oli kauan sitten tullut potki ja siihen nähden plussaa 12221. 95 Shattenkirk palasi kuvioihin, no pikkasen parempi palkka kuin sillä Russellilla, mutta silti samat ranking-pisteet 4-5-6, koska no aika lailla siksi, että on yhden pykälän hitaampi, mutta onhan tämä aika kova, mutta kokonaisuusero merkkaa myös hintaeroa. Okei, nimikin merkkaa myös, mutta siis ymmärrätte asiaan. Tämän viikon jengin ykkösmaalivahti on tanskalainen Fredrik Andersen. Tämän palkka olisi 1850. Tämähän on uusilla konsoleilla, tää on neljäs erikoiskorttiversio, mutta vanhoilla vasta kolmas, sitä yhtä hootlivea ei ikinä tullut tänne. Aika jännä. Kokonaisplussat 55564 plus 5,0, eli jälleen se about plus vitonen. Ja neljäs erikoiskorttiversio, mä sanoin sen jo. Mutta edellinen versio oli joka tapauksessa kummallakin merkkipaalu, ja siihen nähden se plus yksi. 9,3 nyt sitten tungettakoon. Hutin ulkopuolella tämä Andersen pullamössä viimeinen maalivahti, mitä täällä nyt sitten tullaan näkemään. Patrick Kane, jotenkin se vaan tuli sieltä. Nyt sillä on joku 99 kädet, se on 94 kokonaisuus, se on 1990 palkka. Niinku 99. Okei, okay. Kane. No, kai me nyt sitten virallista tää homma. Elikkä plussat 66565 plus 5,8 vasta viides erikoiskorttiversio. Ei tullut tötyy, koska tuli vähän ei niin mukava loukkaantuminen. Edelliseen All-Star Game-korttiin plussaa 11110. Puolustukseen ei boosteja. Mielenkiintoista, mutta ei ääsi mitään tarvitse, mutta siis on niin crazy muutenkin. Todella yllättävää myöskin Kadein kohdalla se, että kun sitä puolustukseen ei tullut sitä boosteja, niin kokonaisuus ei noussut siitä ASG-kortista mihinkään aika lailla, kun siellä tuli vastaankin joka paikassa vähän porukkaa. Siellä on 101 harhauttaminen ja 100 reaktiotaidot, kiihtyvyys ja ketteryys, näin esimerkkeinä. 95 siis jatkettakoon sillä linjalla. Ja on aika käsittämättömän, kun Samuelsi käytetään, niin ne tulee vastaan vielä enemmän. Ja sen takia Kenin rankingpisteet ei oo kuin vaan 476, mutta onhan se nyt silti koko parasta sitä koko paskasta tästä koko viikon jengin videosta haloo. Syvään ykköspakkibarissa jälleen vähän niinku totymiinustelua täällä havaittavissa. 2010 no menee joka tapauksessa yli sen 2 tonnin, on ihan easy, koska joku sypään. Plussat 55666 plus 5,6 järjestyksessään kuudes erikoiskorttiversio ja totyyn tulee miinus 2 kaikki. Eli sinällänsä jälleen aika simppeli suoritus. Niin siis tää suppani oli joka tapauksessa se 99, kun se edellinenkin oli jo 99. Mutta silti nämä statsit piti kaivaa, koska ne ranking-pisteet aivan niin, jotka oli 464. Eli totyllä ne otti vähän vastaan, sillä oli 472, eli 8. Muuten olisi tullut 10, jos se ei olisi ottanut vastaan. Siinä ne OP-statsit taas jälleen kerran näkyy, ja se sitten taas sen siitä. Löydettiin tänne sitten yksi Movember-päivitys, hajottu vaatillinenkin päivitys, oli tullut niin pari päivää sitten. Ryan Getzlaff. Näkee sen palkin 2010, eli nämä kulkee rinnakkain koriperin kanssa siis jatkuvasti. Mutta nopeudessaan se ero tulee niin kuin aina. Movember siis todellakin, ja plussat 44544 plus 4,2 neljäs erikoiskorttiversio vasta Getzlaffille tämä. Ja plus yksi merkkipaaluun nähden, mikä oli edellinen versio, mikä siis tuli myöskin silloin. Plus ykkösillä jatketaan aika lailla hamaan loppuun asti. Tämä Totvi Getzlaffi sitten muokattuna on 98 hutin ulkopuolella, eli se oli se merkkipaalu oli 97 ja tämä on sitten 98. Ihan legit meininki sitten vaan, kun tulee se plus ykkönen joka paikkaan, niin sitä helpomminhan se boostautuu siitä se pykälä ylöspäin kokonaisuudessaan. Ja ei ota missään vastaan vieläkään, vaikka nyt on kyllä jo aika lähellä, kun siellä on 97 kolme kappaletta käsissä, mutta ranking pisteen 466. Eli plus 5 siihen merkkipaaluun nähden, mutta se on 466 joka tapauksessa, että se on ihan semmoinen semi-solid. Jonathan Taves oli merkitty tämän koko viikon joukkueen parhaimmaksi pelaajaksi palkalla 2100, mutta mehän ollaan nähty tää aikaisemmin jo
potkikortin ja sitten sen toisen, mikä se nyt oli, se musiikas. Muista ikinä mitään. Toinen oli putki ja toinen oli, oliko se merkkipalu, ei kai. Okei, Antti Olla. Joka tapauksessa olette nähnyt tämän aikaisemmin, mutta mä silti kaivoin näistä sitten vielä kerran. Eli plus 56555 plus 5,2 järjestyksessään 8 erikoiskorttiversio, tottuu nähden miinusta 22251. Ja sen takiahan tää on pakko mainita, koska siis otetaan korttiversioita erilaisia, vaikka tää on yhtä hyvä niin kuin 98, niin kuin Crosbyllakin niitä 98 ja vaikka kuinka paljon, niin kuitenkin ne on erilaisia korttipohjia. Ja siksi Taves vie, koska sillä on niitä jo 8 erilaista. 8. Miettikääpä tässä vaiheessa. Ja lisääkin voi vielä tulla. Mitä se tulee? Stanley Cup? 98? Ne ei olisi pahitteeksi. Okei. Me ollaan muuten käyty tämän joukkueen läpi. Mennään ihmettelemään otin ulkopuolelle vielä niin. Tänne ne siis sitten kaivettiin Tavesiin. Joo, 99 se olisi ollut muutenkin okei, mutta olette nähneet, ei näillä ole mitään väliä. Mä voin sanoa ne rankin pisteet, eli ne oli sitten 472. Nehän oli sitten ne. Okei, tasataan koko viikon jengi. Täältä ei oo nyt muokattu kuitenkaan tän viikon jengin oikeastaan tähän juttuun. Tätä Morrisseita, Barbashevia tai Morrisseita tai Barbashevia, koska ne nyt on vähän tämmösiä kummallisia. Tää oli siis sieltä junnukisoista tämä hullu. Pitäis statsiarvoja jaksais katella. Jaksaa. Taklaaminen syvään. Onks tää jotain mitään järkevää? No katso, Gallagher vasta siellä 3. Aika käsittämätöntä. Boostaus, saves, OP. Oho, Kane. Katos Kane. Juu, onks täällä hyviä aloittajia paitsi Taves? No, näin silleen ihan semiperuksia. 80 löytyy 3 kappaletta. Aika hyviä. Sinällänsä. Kato, ei ota edes vastaa. 99. Keini. Okei, meillä on tää nopeus täällä vaan nyt sitten. Keini vie 96. Tommoset näyttää. Kaikki aika nopeet. Tulee tietysti se Rakoneessa myöskin, mut kuten huomataan, niin tästä ylöspäähän niin kaikki sai ranking pisteitä. Aika lailla, niin kyllä se nyt on semmonen peruslaatu. Okei, me ollaan käyty tää hoito läpi. Nyt ei jaksata olla tällä kyllä enää yhtään kaa. Mä tuskin ees jaksan katsoa perhana noita juttujakaan tuolta. Mitkä ne nyt sitten olikaan. Me ollaan nyt nähty tää hoito. Mä pistän noita koko viikon jengin statseja varmaan ruutuun tällä hetkellä. Kun mä jää matkaan muokkaamaan niitä totuja takas totyiks. Koska läpäällä. Ja me voidaan varmaan jatkaa tältä erää sitten myöskin eteenpäin. Tää oli tää perusviikon jengi olevina sitten tälleen nyt lauantaina, koska mä en jaksa tätä editoida, koska se on 0-10 tuo kello tuolla ja tarvitsen unta. Tarvitsen sitä. Muuten tulee paha olo, jos nyt alkaisi editoimaan. Editoin sitten myöhemmin. Tulee sitten lauantaina. Pistä vaikka haasteet. Taisi tulla eilen haaste, koska mä oon niin ovella ja mulla on niitä haasteita säilössä. Niin perhanan paljon, okei. Nyt riittää, nauhoitus näyttää tunti 27 minuuttia. Okei, joo, nyt riittää. Mikä on uusi EASH-liittymispyyntö? Täältä löytyy... Mikä helvetin... No, mitäs kummaa?